Arabialainen sheitsiä on rotu, joka on peräisin Unkarista, maasta, jossa hevosperinne on yksi maailman vanhimmista. Arabialainen sheitsiä, joka yhdistää voimaa ja eleganssia, oli pitkään Keski-Euroopan ratsuväen suosikkihevonen koneellistamisen saapumiseen asti. Sen nimi tulee yhdeltä rodun perustajista, Shagyalta, Arabiorista, joka saapui Syyriasta vuonna 1836. Itävallasta kotoisin oleva lipitsalainen ja brittiläinen täysiverinen ovat edistäneet sen kehitystä, erityisesti parantaneet sen kävelyä. Tämä aavikon arabia muistuttava hevonen on kooltaan 1,50–1,62 m ja paino 425 kiloa. Karvapeitto on enimmäkseen harmaata, joskus lahden tai mustaa ja harvemmin kastanjaa, joka on kasvattajien eniten himoitsema väri. Siinä on kaikki esi-isänsä ominaisuudet, mutta se on kuitenkin suurempi koko ja selkeämpi runko. Lisäksi sen morfologia on säilyttänyt arabialaisen hevosen jalouden ja harmonisen rungon. Kantakirjaan ei hyväksytä niitä, joiden ulkonäkö muistuttaa show-tyyppistä arabia, erityisesti hyperkoveralla profiililla. Arabian sheitsiä on lempeä hevonen, joka on rohkea ja älykäs. Tämä urheilullinen ja rustiikkirotu, jolla on paljon energiaa, on myös erittäin kestävä ja nopea. Tämä hevonen on ystävällinen, uskollinen, antelias ja nauttii ihmisten seurasta. Suurimmalle osalle ratsastajasta sopivaa Arabian sheitsiä, joka on erittäin monipuolinen, voidaan käyttää ajamiseen, tapahtumaan, vapaa-ajan ratsastukseen, jossa siitä tulee erittäin hyvä polkuhevonen. Lempilajissaan, kestävyydessä, hän saa tuloksia, jotka ovat paljon parempia kuin muiden hevosten keskiarvo. Sitä kasvatetaan yli 20 maassa ympäri maailmaa, joissa se on joskus vaikuttanut muihin rotuihin. Näitä ovat Pleven Bulgariasta, Malopolski Puolasta, Tösk Venäjältä, Morel Tšekin tasavallasta ja Ruotsin Satulaponi.